Kiva, että teitä on täällä näinkin paljon. Tämän päivän teema on tosi tärkeä. Teidän tuleva tehtävänne aivan käsittämättömän merkittävä maailmankaikkeuden kannalta. Et tämmöisillä pienillä niin kuin varauksilla tähän päivään. Mä tähän aluksi siteraan teille erästä kirjaa. Kun pohdin tätä sosiaalinen osallisuus- ja osattomuusteemaa, mieleeni tuli Armas Gertin jo aika monta vuotta sitten kirjoittama teos, jota tässä muutama vuosi sitten uudelleen selasi. Armas Gert kertoo siinä pojastaan, 19-vuotiaasta pojasta Petristä, jonka ehkä joku teistä vielä muistaa. Hän oli se poika, joka räjäytti pommin Myyrmannissa Vantaalla. Ja näin isä tässä kirjassa kirjoittaa Petristä, mitä Petrille tapahtui ennen kuin Myyrmanni tapahtui. Nyt mä joudun ottaa nämä tiimarin silmälasit käyttöön, älkää antako sen häiritä. Yläasteen loppupuolella Petri oli jo täysin syrjäytetty, yksinäinen ja totaalisesti erakoitunut. Hän liikkui koulussa yksin, hän liikkui koulumatkalla yksin, hän oli aina välitunnillakin yksin, hän oli tunnilla yksin, harjoitustöissä, voimistelutunnilla, ryhmätöissä, kotona. Hän oli vapaa-aikana yksin, eikä hän enää päässyt irti tästä noidan kehästä, kirjoittaa isä. Isän mukaan kukaan, ei koulu, ei koulun terveydenhuolto, eikä myöskään isä itse puuttunut tähän lapsen lähes totaaliseen eristäytymiseen. Ja tämä on se teko, jota isä kirjaa kirjoittaessaan Lapinlahden mielisairaalassa syvästi katuu. Ja kun mä luin tämän pätkän aikoinaan, mä olin syvästi vaikutettu ja mietin, että tätä ehkä on juuri se sosiaalinen osattomuus. Tai se voi olla jotain aivan muuta. Se on se tehtävä, mitä meidän pitäisi täällä tänään yhdessä alustajien ja panelistien ja teidän kanssanne selvittää. Mä toivon, että otatte heti alusta pitäen ikään kuin sen asenteen, mikä kunnon seminaareissa aina pitää olla, eli dialogi. Te kysytte, te kommentoitte, te olette osallisina sosiaalisesti, joko verkon kautta tai näin kasvokkain, niin kuin te, jotka tässä salissa nyt olette. Eli kun meillä nyt tässä nämä puhujat nousevat tuonne pönttöönsä tai laskeutuvat pönttöönsä, kuinka sen nyt haluakaan nähdä, niin olemme heidän kanssa sopineet, että jokaisen puheenvuoron jälkeen teillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä ja kommentteja. Mikrofonit tuodaan teille ja sitten kun te haluatte puheenvuoron, esitelkää itsenne, koska hirveän tärkeä osa tietenkin kaikkea työtä on myös se, että te kontaktoidutte toistenne kanssa. Näillä sanoilla toivotan tervetulleeksi tämän ensimmäisen puhujan, eli kaikki osallisiksi. Mitä me haluamme tällä ohjelmakaudella on otsikkona ja puhujaksi meille saapuu erityisasiantuntija Sakari Kainulainen Diakonia ammattikoulusta. Oikein lämpimästi tervetuloa. Ja sitten hirveästi aplodeerataan.